Otetaan yksi Korintolainen 12 ja jakeesta 12. Sillä niin kuin ruumis on yksi ja siinä on monta jäsentä, mutta kaikki ruumin jäsenet, vaikka niitä on monta, ovat yksi ruumis, niin on Kristuskin, sillä me olemme kaikki yhdessä hengessä kastetut yhdeksi ruumiksi. Olimmepa juutalaisia tai kreikkalaisia, orjia tai vapaita. Eli pysäytään tähän vähän hetkeksi. Jumalan lasten keskuudessa on sellaista niin kuin oppia, että Pyhän Hengen kaste on sama asia kuin hengellä täyttyminen. Tämä on yksi Korintolainen 12 luku ja 12.13 jake. Jumalan lasten keskuudessa on semmoista opetusta, että Pyhän Hengen kaste on sama asia kuin Pyhällä Hengellä täyttyminen. Mutta nyt kun me tutkitaan Raamattua, niin me nähdään, että se, että meidät Pyhässä Hengessä kastetaan yhdeksi ruumiiksi ja se, että saadaan Pyhän Hengen kaste, niin se on eri asia kuin Pyhällä Hengellä täyttyminen. Pyhän Hengen kaste on se sinetti, Pyhän Hengen saaminen sydämeen asumaan. Se tapahtuu yhden kerran, mutta Pyhällä Hengellä voi täyttyä monta kertaa, jopa kehotetaan täyttymään. Toki Pyhällä Hengellä voi täyttyä samassa, kun kastetaan hengessä ja saa lapsuuden hengen, mutta ne on kaksi eri asiaa. Mä jotenkin olen kokenut sen, että jos tämäkin asia sekoitetaan ja ei ymmärretä sitä, että mitä tarkoittaa oikea Pyhän Hengen kaste. Huomaatteko, mitä Raamattu sanoo tästä Pyhän Hengen kasteesta, että mihin se kastaa? Yhdeksi ruumiiksi, yksi jakamaton seurakunta, ei hajannuksen. Ja sä ymmärrät sen, että sen takia tähän Pyhän Hengen täyteysoppiin ja Pyhän Hengen kasteoppiin tulee erilaisia versioita. Ja se viedään pois siitä totuudesta, koska on taho, tiedätte, on taho, joka ei halua, että seurakunta olisi yksi. Sieluvillainen ei halua sitä, että seurakunta on yksi. Ja sen takia sitten monet uskovaiset, me sielullisesti, tiedätkö, niin kuin juoksemme erilaisten oppien puolesta, alamme tekemään kaiken niin kuin se oppia. Mutta jos me ymmärtäisimme, mitä tarkoittaa Pyhän Hengen kaste, se tarkoittaa sitä, että Pyhän Hengen kasteessa, kun me saadaan se, niin se ensimmäiseksi kastaa meidät, tiedätkö, yhdeksi ruumiiksi. Ja sitten me aloitettiin sitä, että meidän tulisi säilyttää hengen yksyys. Kun hän on meidät kastanut yhdeksi, meidän pitäisi olla ja pysyä yhtenä. Ei lähteä niin kuin hajannukseen. Ja mä otan ihan lyhkäiset tästä Raamatun sanan esille todistukseksi, että mitä tämä Pyhän Hengen kaste tarkoittaa. Apostolien teot 1 ja 5. Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan Pyhällä Hengellä, ei kauan näiden päivien jälkeen. Niin he ollessaan koolla kysyivät häneltä sanoen, Herra, tälläkö ajalla sinä jälleen rakennat Israelille valtakunnan? Hän sanoi heille, eli Jeesus, ei ole teidän asianne tietää aikoja eikä hetkiä, jotka Isä oman valtansa voimalla on asettanut. Ja sit kuuntele, vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, että saatte voiman, että tulet olemaan minun todistajani. Sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa, Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Eli jakeessa 5 sanottiin, että teidät kastetaan Pyhällä Hengellä. Ja sitten tässä jatketaan tätä tiedätkö niin kuin opetusta ja sanotaan, että tämä Pyhällä Hengellä kastaminen on sama asia se, kun Pyhä Henki tulee teihin. Ja silloin te saatte voiman. Ja nyt on sellaista niin kuin opetusta tavallaan, että tämä asia, tämä Pyhän Hengen kaste ja tämä täyteys, kun niin kuin sekoitetaan keskenään niin kuin väärällä tavalla, niin usein mä törmään sellaisiin niin kuin uskoviin, jotka kokee ja tulee sanomaan mullekin, että mä en ole vielä saanut Pyhän Hengen kastetta. Ja mitä Raamattu sanoo? Raamattu sanoo, jolla ei ole Kristuksen henki, on hänen omansa. Eli se on niin raju oppi, että se vie ihmiset sellaiseen niin kuin tilaan, että he luulee, että heillä ei ole ollenkaan niin kuin Pyhää Henkeä. Että heitä ei ole kastettu niin kuin hengellä. Se voi tällaiseenkin suuntaan viedä jonkun. Mutta Raamattu sanoo, että kun meidät kastetaan Pyhällä Hengellä, niin se on sama asia, kun Pyhä Henki tulee meihin. Ja silloin me saadaan voima. Ja sitten otetaan Efesolaiskirje 13. Sitten kun olitte kuulleet totuuden sanan pelastuksen evankeliumin uskoviksi tultua ne pantu luvaton Pyhän Hengen sinetti, sen joka on meidän perintömme vakuutena hänen omaisuutensa lunastamiseksi, hänen kirkkaassa kiitokseksi. Eli silloin kun me tullaan uskoon, niin meidät kastetaan yhdeksi ruumiiksi Pyhässä Hengessä. Me saamme Pyhän Hengen luvatun sinetin, me saamme Pyhän Hengen asumaan. Ja sen jälkeen sitten Pyhä Henki tai siinä samassa niin voi täyttää meitä monella eri tavalla. Voidaan puhua kielillä, voidaan saada armolahjaa, voidaan saada rohkeus julistaa niin kuin Raamattu sanoo.